minuutin veto. Palautus. Minuutin ehdokka palautus. Jees. Päivän reeni tehty täällä Levelin kuntosalilla. Täällä yläkerrassa on tosiaan kuntosalilaitteita. Matto. Tuossa oli päivän reeninä minuutin veto ja juoksin niitä 10 kappaletta. 8 olisi riittänyt, mutta 3:30 vauhtia. Eli 5 asteen kulmaa. Ei ollut tarkoitus ihan nappilaudassa juosta, niin pidin sen semmoisen sopivana sen rasituksen tavoitteena, ettei pohkeisiin ota, niin kuin toi välillä tuon matolla juoksuja mäkeen 5% kulmaa ottaa, niin sen takia puolikovana tein 10 kappaletta. Palautus oli semmoinen hörkkä palautus, 1,5 minuuttia, 5 minuutin palautus, niin se kilometrin vauhti palautus. Tämmönen mattotreeni täältä Levelin kuntosalilta ja osittain sen takia, kun tuolla ulkona tuli lunta yön aikana aika reilusti, niin kuin näkyy. Sitten tosin on aurattu, että ei se välttämättä olisi ollut niin huono esimerkiksi nastoilla juosta maantiellä, mutta päätin tälle salille kuitenkin tulla, kun on korttia. Siellä on vielä 2 käyntikertaa jäljellä, niin käytän ne tässä keväällä. Tämmönen video tällä kertaa.